Terve! Mä oon Heidi Suomi ja mun mies Arto Lahtinen. Me ollaan yrittäjäpariskunta tässä Barrelkingissä. Meillä on tuolla hallissa 3 kenttää ja nyt just tässä pari viikkoa sitten avautui tähän ulos 2 upeata ulkokenttää. Ja nyt täällä parhaillaan pelataan HPK-turnausta ja tänne saa tulla ihan kuka tahansa pelaamaan. Ja totta kai toivotaan, että kesällä on yhtä aurinkoinen päivä, vaikka joka päivä kuin nytkin. Niin täällä on mahtavat puitteet ja täällä on mahdollisuus saada myös vuokramailoja, kaikki välineet ja jos haluaa opetusta, niin sekin on vasta. Tervetuloa! Tilastotappio tuohon ekaan peliin. Tämä oli dominointi. Hyvä. Seuraava kierros. Eli kärki kamppailu. Joana Tuinen Karjalainen, Kiljunen Pelli ja ne on tuolla jo ilman paitaa pihalla, että menkää sinne. We'll be right back.
On ihan toi liikkuu. Jalkani liikkuu. Ei voi antaa tollasta! Kiljo! Päksy! Hei! Kiitos! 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 Mikä oli palkinto? Niin.